mikä on tärkeintä silloin, kun ollaan aloittamassa juuri yhdyttä? Ja mitä silloin täytyy pitää kirkkaasti mielessä? Jeesus. Ei, tai voi pitää, mutta tota... Meillä on semmoinen ongelma, kun kaikki käännette kesäkumia. Moni ainakin varmaan haluaisi herrasmiehistä käyttää, mutta se on taas yksin aika turhaa. Meillä on meidän bändissä semmoinen kaveri kuin Raul Ilkka Alberto Ruutu, joka ei oikein ymmärrä niistä. Voitte sitten nostaa ne kesäkumit korkeille, mitä teillä on. Eli nää on nyt Ile niitä. Sitten kun sä oot ensi kerralla löytänyt sen tytön ja vienyt sen kotiin ja on se jätskiannos syöty ja katsottu Sormusten herran trilogia ja sitten te menette, you know, sit hommaat tommoset, varmaan vähän isompaa mallia kuin sulla kuitenkin se juttu. Tää on ihan uusi laulu, tätä ei ikinä esitetty aikaisemmin. Tää on Bad, eli sama kuin Michael Jacksonin, mutta siinä on aika paljon tavoitetta. Mä en muista, että tää sanoi yhtään.